Miten SSAB:n ensimmäinen kvartaali meni? Kvartaali meni oikein hyvin. Hyvää kysyntätilannetta heijastellen, niin volyymit oli odotuksien mukaisella tasolla ja hinnat oli korkealla, niin kuin oli odotettu. Sen seurauksena yhtiön kannattavuus nousi merkittävästi ja hieman meidän odotuksia paremmin. Eli operatiivinen käyttökate ylitti odotukset 8%. Okei. Mistä tämä tulosparannus johtuu? Käytännössä siitä, että tällä hetkellä markkinahinnat on todella korkealla. Pääasiassa etenkin Yhdysvalloissa, jossa tämä tuontitullit on aiheuttanut jonkun verran niukkuutta. Eli kysyntä on hyvällä tasolla ja tarjontaa ei ole kasvanut yhtä voimakkaasti, niin erittäin korkeat hinnat. Ja sitten kustannustaso ei ole noussut yhtä voimakkaasti ja näin ollen Amerikasin tulosta se oli erittäin vahva. Miltä näyttää Q2? No, yhtiö kommentoi jo näkymiä Q2 suhteessa neutraalisti meidän odotuksiin, eli kysynnän odotetaan pysyvän hyvänä ja hintatasossa ehkä pientä laskuvaraa, ei mitään merkittävää. Kaiken kaikkiaan kommentit oli suhteellisen linjassa meidän odotuksiin. Pientä tulospainetta aiheuttaa kuitenkin tämä kustannustason nousu, mikä on etenkin Euroopan vaikuttaa ja jossain ryhmä Special Steelsiin, mikä on siis käytännössä rautamalmin hintanousu, mikä on tässä viime aikoina nähty, niin se tulee heijastua jossain määrin, mutta ei mitään dramaattista ja odotukset suhteellisen ennallaan. Kiitos, Petri. Kiitos.